pelata semmoista peliä Outfishin demo-versioon, mutta nyt oli taas se. No mä oon joskus testannut sitä, mä en edes tiedä, että se piti kalastaa, mutta en tiedä mitä tässä muuta pitää tehdä. Tätä kohtaa mä en muuten oo nähnyt. Mä tässä joskus käynyt, mutta mikä juttu tää sitten? Joo, mä veikkasin, että tää on ihan hyvä. Ei. Ihan oikeesti. Mulla ei oo. Mitä täällä tapahtuu? Mulla ei oo hiirtä. Hiirihän mä tarvin tähän, joten ihan oikeasti. Ruokaa. No. Mikä tuo oli? Tänne. Tässä. Tuolta. Taitaa kyllä riikkua. Otetaan kivi. Täällä kadonnut jotakin lapsia. Okei. Nyt sitten enpä nyt oikein tiedä mitä täällä voisi tehdä. Tää on aika hieno paikka. Täältähän löytyy kaikki, jopa pelipala-automaatit. Ja tuolla on jotakin puita. Ja rikkoontunut silta ja se on kahta. Me voi tänne nukkumaan. No mennään sitten nukkumaan. Vihdoinkin nukkumaan. Eka asia, no totta kaihan minä menin nukkumaan. Sitten on chapter 1. No fishing-rod löytyi, mutta missä se päiväkirja on? Onko se täällä? Se on teho. Päästään katsomaan hetkeä täällä.
Pitäisikö uida? Ei uida, mutta mennään tänne. Ei tuonne voi mennä. Jääpä katoja. Ei voi. Pitääkö olla katto? Ei jumala, täällä on jonkun talo. Ei vitsi. Rukous. Keski. Se menee kallista kalastusaikaa. Vitsi, kun Tää alkaa tekemään vähän useammin näitä videoita, kun en tee kauheasti. Viimeksi on tehnyt 5 kuukautta. Ei, on se jo viime vuoden puolella. Sitten, tää on vaikka nyt tuohon. Mä tiedän kyllä. Oh, joo. Kuka mun auto on tänne tuon? Euro. Ei kun dollari. Tää uusi. Tää mun pitää jotakin. Tää mun mennä tälle välipala-automaatille. Nyt on välipala-automaatti. Ei mikään. Tässä Bates. Miten tää nyt on? Okei. Se on mun inventori. Sieltä hyviä ei yhtään. Siitä. Joo, saan 3. No, on tää jo ihan mukava peli. Mutta mä nyt on vähän hiljaa ehkä jossakin välissä. Matoja. Kaloja. Hieno. Jos tullut vielä kilon noita kaloja vielä. No, mitä mä tänne? Tuon katso mitä täällä. Ei vitsi, tuolla ei kun ruokapöytä. Tuo oli tuolla. Onko? Ei. Ei. Tän talo. Tuonne ei pääse. Kai. Miksi se olisi? En tiedä. Mitä tää on? Tää vähän säikähi. Nyt tuli kala. Täällä on hyvä kala. Täällä
mietin, että olisipa mulla oikeassa elämässä tämmönen kalatuuli. Oh, nyt. Tää ei ollut niin painava kuin tuo aikaisempi, mutta silti tää oli paljon vaikeampi. En enää ikinä mene näin kauas. Klaastamme. Täältä on ärsyttävää tulla pois. Ja sitten mun pitää tehdä jotakin. Olinko mulla rahaa? Mä en varmaan kuulostaa ihan tyhmiltä tosta mikistä, mutta okei. Pitäisköhän muistaa ehkä. En sitä. Ja sitten mä nyt ehkä... Pitäisköhän mun jo lopettaa? No mä ehkä lopetan tän videon vaikka 2 kallaa tän jälkeen vielä, niin sitten tää loppuu sitten. Ei kun nyt tuli jo yö. Yöllä tulee vaaroja jo, ei kiinnosta. Joko mä menen nyt nukkumaan ja aamulla ehkä... Joo, mä lopetan tän videon, joo. Mä eka nukun. Sitten mä lopetan sen tälleen. No, mä en nyt oo varma mitä tässä käy, mutta heippa. Oli siinä, heippa. Mä teen mahdollisimman pian uuden videon. Ja no, niin.